Joo. Vielä tuossa iltavideo. Piti ruveta värkkeemään, kun tänään tosiaan niin vaimolla aamulla rupesi tuossa maha koskemaan ja sitten mummo tuli tänne ja kaverissa minä lähdin sitten sitä töihin. Loman jälkeen ensimmäinen työpäivä oli, lähdin töihin siinä ja tunni oli ollut ehkä järvellä sitten, niin vaimo soitti, että tulisiko minä, että pitäisi lähteä lääkäriin viemään, että ruvennut voimistumaan sitten se mahakipu. Ja minä lähdin sitten tulemaan sieltä järveltä ja mulla on semmoinen tunti ehkä meni, kun minä pääsin rantaa ja trailerit ja venneet ylös ja ressut pieleen ja näin, niin ehkä tunti sitten, kun pesin kotiin, niin olin tuossa kääntymässä just tänne kotitielle, niin tuli ambulanssi vastaan tuossa ja silloinhan minä jo arvasin, että se on vaimo siellä kyyvissä ja niin. Vaimo on siellä varmaan kyyvissä ja niinhän se oli ollut, että se oli joutunut soittamaan ambulanssi, kun oli kivut mennyt sietämättömissä. Elikkä silloinhan se jokainen älyy, että mitenkä kovat kivut sinne on ollut, että kun joutuu piipaa kyvin kuhtumaan ja ne on vienyt sen suoraan tuonne kyssiin ja se on itse asiassa tällä hetkellä sitten niin leikkaas pöydällä vaimo ja siellä on umpi lisääkin ollut. Semmonen on tulehtunut kuule ja mutta vauva voipi, se on nyt hyvä uutinen, että se vauva voipi hyvin. Vaimo on tosiaan raskana, niin se voipi hyvin ja ne tähystysleikkauksella missä se sitten ottaa sen poista se umpilisäkke. Ensin koettavat, kun siinä on se, että kun siinä on se kohtu eessä, niin se voi vaikea, että on tähystyshomma, mutta se ensisijainen on se tähystys ja sitten jos ei sille, niin sitten ne tekee viiloja ja poistaa sitä kautta, mutta näin. Ja tietenkin kun raskana on, niin ainahan siihen riskissä vaavan suhteen, niin aina on riski, että voi ottaa tulla, mutta tähän mennessä on niin kuin se vaava voinut, ei ole ollut mitään ongelmia. Mutta niin, niitä voi tulla tuommoisia äkillisiä mahahommia, että kipuja ja tuommoisia sitten paljastua, että ei ikinä tiedä. Ja siinähän vissi siinä umpilisäkkä sitten se puhki, ja niin sitten tullut se, niin se todellinen hengenvaara, että mutta tuossa se kipu on aika äkkiä ruvennut ilmoittamaan, että nyt on niin lähettävä, niin pitäisi äkkiä sitten hoitto ja leikkauksen ja näin. Mutta ei, kyllä se semmoista se on ja tässä nyt odotellaan, että milloinka sillä vaimo sitten herräillä ja näin nikkästi. Mutta ei siinä mitään, ihmiset viettään peukkuja, että kaikki mennään hyvin ja kumpikin tullaan vaava ja vaimo sieltä eläinkirjossa takaisin. Se on niinku se ykkösjuttu nyt tässä. Ei siinä mitään, tänään vielä iltalenkin tuossa otin sitten 5 kilometrin juoksun ja 24 minuuttia on nyt pitoisen aika, että se on sitä koko ajan on noussut tuo vahtijuoksussa tuo aika ja se kymppi varmaan ruppesi 51 minuutin pintaan jo menemään, että sehän on se kello, tuo älykellohan arvioi yllättävän tarkasti sen niin kuin puolimaratonin ajan, niin sehän arvioi 2.18. Minä juoksin sen 2.10. Se on 30, ensimmäisen kerran 2.11 ja sitten sen 30 kilometrin lenkin aikana niin minä juoksin sen 21, niin 2.10. Elikkä muutama minuutin heitto. Ja nyt se arvioi maratonin 4.08. Elikkä se menee aika hilikulle siinä, että se on sanotaan nyt, jos se just se, minä juoksisin 8 minuuttia, no se olisi 4 tunnin pinta. Ja se on just siinä 4 tunnin pintaan, tai sitten se voi olla alle. Se ei ole paljon, se saattaa olla, minä luulen, että se on sekunni, se saattaa olla joku 3.5, joku semmonen.
Se menee aika hiljulle, mutta tuota, katsotaan mielenkiinnolla. Pitää muistaa tuo arvio nyt 4.08. Katsotaan paljonko se heittää. Mutta se aika tarkasti tuo älykello se lasko. Se lasko sen jotenkin niin just noista juoksuvaahista ja mitenkä juoksoo noita vaahtilenkkiä näin. Niin. Ja sitten kun onhan mulla niitä pitkiä lenkkiä muuten, niin takana erilaisia on 18 kilometriä, 16 kilometriä, 21 kilometriä. Ja niin kun sitä pitkää toistohan sillä on paljon niitä lenkkejä mulla, niin tuota, niistä se vettä se arvio sitten. Ja ei siinä sittenhän se maratonin jälkeen tosiaan, niin kun ei ennen maratonia, se on niinku se yksi. Siinä mennään semmoinen yksi niinku pykälä saavutetta, niin sitten seuraava on tuota ultramatkat. Sitten ruvetaan pidentämään sitä maratonista. Sitten on 50 kilometriä, 60 kilometriä, 70 kilometriä, 80 kilometriä, 100 kilometriä. Että tuota, ainahan riittää juoksemista, että tuota, älykellossahan on, siinähän on, mullahan on tuossa kellossa, niin kuin, että tai siinä puhelinsovelluksessa on sitten semmoisia, että swap auki, unlokaattua eri matkoja. Puolimaratoni, siitä se on semmoisen mitalin puolimaratoni. Vähän niin kuin koripelissä, kun asseita katsoo niitä ammottaa, niitä merkkiä, niin sä oot aaki. Niin tässä sä oot ihan niin kuin tosi elämä juoksemalla, niin sä oot aaki niitä. Puolimaratoni on nyt aaki, kymppikin. Kaikki tämmöiset matkat ja maratoni suohan se varmasti aaki. Siellä on supermaratonki, eli